Morjes, morjes, morjes. Hyvää uutta vuotta, rakkaat katsojat. Uutta vuotta 2017. Joo, eli heitetään tähän alkuun pientä faktaa viime vuodesta. Eli siis, tuossa just kattelin, mulla on tämmöinen päiväkirja noista, että mitä mä oon ostanut filmejä noita, niin viime vuonna meni semmoinen coolit 5 500 € VHS-ostoihin, ja yhteensä tällä rahalla sai 859 erilaista VHS-elokuvaa. Oikeastaan enemmänkin, koska mä niin kuin annoin niitä monta laatikkoa pois, kun mä hain sen ison setin. Kaikki varmaan muistaa tämän peräkärryllisen VHS-nauhaa, mutta niistähän mä pelkein puolet annoin pois. Eli se määrä olisi isompikin, mutta niin kuin 859 VHS-elokuvaa 5 500 €, niin siitä voi laskea, että paljonko on kappalahinta. Tietysti joku voisi sanoa, että onko tässä enää mitään järkeä, mutta niin kuin toisaalta, no, tää on tämmönen harrastus. Ja mistä tekin pääsette nyt nauttimaan, koska mulla on tässä nyt uuden vuoden kunniaksi tämmönen super hyper extra special erikoispitkä jakso. Eli tässä on nyt kaksi laatikollista filmiä, eli me puretaan tätä isoa kasaa, mutta myös mä hain niin kuin lisää tosta vähän matkan päästä yhdeltä kaverilta, hain tota lisää kasettia, niin käydään ne tässä samassa videossa läpi sitten. No niin, ei muuta kuin penkomaa sitten. Yes, sir. No niin, mitäs meillä nyt tässä taas on? Katsotaas. No niin, heitetään sen. Oi, nyt paljastui varmaan tosta suurimman osa. Mutta aletaan katsoa. Jaha. Dirty Harry. No niin, tää on leikattu paska. Ihan ok, Dirty Harry-elokuva ja Jim Carreykin tässä näyttelee. Joo, ei sitä. Se on aika mainstreamia, ei mun sitä nyt enempää tarvitse sitä selittää, koska kaikkihan sen tietävät. Oi, laaduntai, oi, Visa Mäkin. Oikein rupesi oksettaa heti. Joo, Visa Mäkin, se vähän komediakuvaa. No niin, tää on varmasti helvetin hyvä. Kauko, Helovirta, Leo Lastumäki ja Tenho Saureen takaavat tosi hauskan kotimaisen elokuvan illan väressä. Kurly Production. 85 julkaistu. No niin, joo, erittäin, niin kuin mua naurattaa nyt jo niin kuin ihan helvetisti, joo. Sitten mennään eteenpäin. Mikä? Raiskauksen hinta, lain ulkopuolella, kotimainen jännäri, oho. Tää voikin olla, kivenkova kotimainen, lain ulkopuolella, tää voikin olla ihan, oi, juu, tää voikin olla ihan hyvä sitten. Joo, mutta ei noita nyt ihan niin kuin riesaksi asti ole tehty tommosia kotimaisia thrillerifilmejä, varsinkin jos tässä on joku raiskaushomma, niin kyllä mielenkiintoinen, kyllä katselen ton, jos joku sateinen syysilta. Sitten, oi, kundit kuumana, joo, näköjään, tää on tämmönen, oi. No niin, joo, katos, kyllä, tässä tiedetään, että mitä skidit etsivät videovuokraamosta. Joo, seksikomedia, ja kyllä niin kuin näkyisi olevan hyviä tissejä tässä elokuvassa. Ei siitä sen enempää. Mikäs tää on tämmönen? Rangaistusvanki. Joo, eli tää on joku tämmönen naisvankila-elokuva. Purgatory, okei. Okay. Joo, tämähän näyttää ihan asialliselta, eli siinä on joukko jotain naisia, mitkä pakenee jostain tämmöistä eteläamerikkalaisesta naisvankilasta. Nämähän on aina hyvä eksploitaatio. Katsotaan. Kosto on ikuinen. Oho, mikäs tää tämmönen on? 15 markkaa ja Anttilasta 29,95. Oi. Ei Heikko Hermoisille. Ja Kannon tuotanto. Kyllä, Kannon tuotanto on kyllä niin kuin parasta mahdollista viihdettä, mitä rahalla saa. Katsotaan se sitten. Ja sitten hei, John Carpenterin leffa, Pimeyden valtias. Joo, mulla on tää ollutkin jo aikaisemmin, mutta se satanan nauha oli niin paskassa kunnossa, että ei sitä kyllä pysty, siinä ei ole mitään iloa kyllä. Mutta toivottavasti tää kappale on paremmassa kunnossa, koska kysehän on loistava Carpenterin leffa. No ei kyllä ehkä miehen niinku parhaimpia ja tunnetuimpia, mutta niinku yhtä lailla hyvä leffa. Paitsi että tää VHS, tää on vitsi minuutin leikattu tai jotain. Että sinänsä niinku tolla on ainoastaan vaan kuriositeettiarvoa, mutta niinku kuitenkin, joo, ihan I like it. Kokaini Cowboys. No niin, tässä on räväkkä kansi. Jack Palance ja Andy Warhol. Oho, tämähän voikin olla ihan hyvä. No, en tiedä. Tämä on rock'n'roll-yhtiö sekaantoa sivutoiminnan salakuljetukseen. Tuottoisaa puuhastelua, mutta kun yksi kuumesta lähetyksestä katoaa, he saavat alamaailman niskaansa. Alkaa sota. No niin, varmaankin aika tuommoinen perus niin kuin B-action-huttu. Että niin kuin, ei varmastikaan mikään karmeen harvinainen kasetti, eikä siinä mielessä sitten mitään siitä sen kummempia.
mikäs tää tämmönen? Hemmo hortoilee. No niin, tässähän on varmasti hauska filmi. Dan Aykroydin filmi. Mikäs tän oikee nimi on? The Coach Trip. Joo, Hemmo hortoilee on kyllä loistava suomen kielen nimi. Oikeastaan sen takia, että tekisi mieli jo heti katsoa tää. Tää on varmasti, joo, Dan Aykroyd on kova äijä. Se on hauska mies. Ja hei, sitten on kauhuklassikko, Candyman. Joo, tämähän on leikkaamaton tää suomalainen kasetti, ja mikä parasta, tää on unrated, ja siis mä en edes tiedä, onko vielä tänäkään päivänä niin kuin DVD-llä tai Blu-rayllä julkaistu unrated-versio. Voin olla väärässä, mutta niin kuin sen mä tiedän, että ainakin suomalainen DVD oli R-rated-versio, tai siitä en joku muutama sekunti puuttuu väkivaltaista kamaa, mutta niin kuin, tämähän on oikein loistava elokuva, että niille tiedokset, jotka ei ole sitä vielä ikinä kattonut, niin suosittelen oikein lämpimästi kyllä. Namusetää sitten kaikille. Pikkulapsista vauvasta vaariin. Joo. Ja mutta sitten hei, kuulkaa, nyt tulee. Kärpänen. Vittu, Cronenbergin yksi parhaista leffoista. Siis vittu, tää on kova skifileffa. Saatana, tää on hyvä. Tää on kyllä leikattu tää kasetti, mutta niin, onhan tää komea nauha. Ei, siitä ei pääse mihinkään. K18 nauhoja, siis tätähän oli, siis mä en tiedä, onko tässä elokuvateatterin leikkaukset vai mikä tässä on, mutta tää on ihan perkeleesti leikattu tää VHS, niin kuin siis saakeli. Täytyypä ottaa tää joskus videobutseru työn alle. Käykää muuten tykkään videobutserystä, jos te et ole vielä Facebookissa tykännyt siitä. Pitäisi vaan aktivoitua tekemään enemmän näitä leikkausvideoita, koska niissähän saa hauskoja. Ja Kärpänen olisi kyllä yksi niin kuin antoisa asiakas siihen. Semmoiseen toimintaan kyllä. Ja sitten Kärpänen kakkonen. Joo. Ihan paska jatko-osa. Ihan saatanan paska. Mutta niin kuin, siis tässä on kaksi hyvää kohtausta ja ne on leikattu pois tästä nauhasta. Se on toinen se, kun se äijän naama sulaa, kun se Kärpänen sylkee sitä happoa sen naamaa. Ja toinen on sitten tietysti tämä, missä miehen pää rusentuu hissin alla. Mutta niin kuin niitä kohtauksia on turha tästä videosta etsiä sitten, mikäli semmoisia odotatte näkemään. Ja kauhuklassikko edelleen pukkaa, perkele, voi vittu, Evil Dead, voi perkele, ja hienona, oikein kuule vittu kreikkakasettina, saamari soiko. Mulla oli joskus tää niin kopsona nauhoitettuna, mutta siis sen nimi oli Book of the Dead, että ja siis siinä oli kreikankieliset tekstitykset. Mä en ole ihan varma sitten, että onko tää se Book of the Dead-versio, mutta niin kun, tämä täytyy kyllä kaapata ja tarkastaa sitten tämä asia. Ja siis niille, jotka ei tätä leffaa ole ikinä nähnyt, niin shame on you, vittu, koska tämä on niin yksi 80-luvun parhaimmista kauhufilmeistä. Ja siis kuuluu ehdottomasti elokuvafriikin ja kenen tahansa ihmisen yleissivistykseen. Joo. Jep, jep. Mennään eteenpäin. Ja sitten juu. No niin, se hyvä puoli ainakin näissä kotimaisissa filmeissä on se, että kyllähän tässä niin kuin vähän tissiä näkyy kyllä jo heti kansipaperissa. Meillähän oli täällä Hervannassa oli oma nimitys näille tissielokuville. Niitä sanottiin ylähyllyn filmiksi, koska niin kun ne piti pitää tuolla, niin kun mä asuin vielä porukalla, niin piti nämä tissifilmit pitää sinne ylemmällä hyllylle, ettei mun pikkuveli yllättänyt niihin. Sitten tuli termi, että ylähyllyn filmit. Ja sitten joskus tällähän voi tarkoittaa sitten niin kuin myös alahyllyä, eli siis nämä, missä näkyy häpykarvat sitten. No joo, mä lässytän taas ihan tyhmää paskaa. Kylmää terästä. Oho, onko siinä heti Sharon Stone? Juhuhu. Joo, näyttää hyvältä. Cold Steel. Saakeli Jamie Lee Curtisilla on ihan saman niminen filmi. Eikö sekin ole Cold Steel, se toi Catherine Bigelow-leffa? No anyways, mutta niin kuin, joo, tää on thrilleri homma. Hienosti mies palaa takakannassa. Joo. Kyllä saakka, niin mä aina koko ajan sanon, että pitäisi katsoa. Aina kun mä teen näitä videoita, mun tekee hirveän mieli aina katsoa kaikkea. Mutta siinä menee saatanasti aikaa, että en mä pysty kaikkea katsoa. Niin. Noniin, mikäs meillä sitten on tässä? Tämmönen joku koiravilmi. Joo, mikäs tää tämmönen perhantilaisfilmi? Five Corners. No joo, näyttää aika boringilta. Tim Robbins ja sinähän toi, sanois nyt kuka tän näyttelin nimi on. Siis toi John Turturro. Ja Jodie Fosterkin. No joo, hyvä castingi, mutta niin kuin kyllä näyttää aika boringilla. No, joo, voi olla ihan hyvä. Joo, tarvii katsoa. Burtti ja viikset. Perkele, Hooper. Outo kansi. Niin kuin, siis tässä on niin kuin kannentekijältä kyllä niin kuin mielenkiintoinen.
tämä mielikuvitus loppunut jossain vaiheessa. Kyllä se on pistänyt vaan niin kuin tyhjää. No, okei, mutta Burt Reynoldsin filmi, ja mullahan on tämä projekti, että mä katselen Burt Reynoldsin actionfilmi. Actionfilmit kaikki, koska Burt Reynolds on semmoinen näyttelijä, mikä on kuuluisa, mutta niin kuin, mä en ole juuri nähnyt sen leffoja, niin kuin, mikä on tehty 70-80-luvulla. Siis on nyt tietenkin jotain, mutta niin kuin, siis suuri osa tuotannosta on mulle ennen saa näkemätön. Joten niin kuin, toikin pitää sitten pitää katsoa ihan varmasti. Oi, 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 oi. Tää oli, tää on kova, kova tota noin gangsterivilmi. Siinä on Christian Slater on tässä. Ja tää oli yllättävän brutaali kela. Tosin tämä on leikattu tämä video aika paljonkin. Mobsters oli alkuperäinen nimi. Mutta siis tässähän on tosi paljon, tosi brutaalia ampumista, tosi paljon. Että tota noin. Kannattaa, tämä on ihan tutustumisen arvoinen leffa, jos ei ole vielä sitä niin kuin nähnyt, että jo niin kuin näyttelijöiden takia. Jee, sitten laatikon viimeinen leffa tulee ihan juuri tuota pikaa ja päästään seuraavaan laatikkoon, mutta niin kuin käsitellään tämä ensin. Eli kyseessähän on erinomainen jatko-osa, perkelee hieno leffa, liittyy yhdelle maailman parhaimmista toiminta-elokuvista, mutta niin kuin tämä kakkonen ei kyllä kauheasti jää perään, saatana. Mä oon aina tykännyt Predator 2 saalistajasta. Saakeli, perkele, siinä on Predator ja siinä on Danny Glover. Ja sitten niin kuin Arnold Schwarzeneggerihan piti näyttellä alun perin tätä Gary Busin hahmoa. Siis se, mutta se muistaakseni se teki, olikohan se, että se teki Terminator 2 just tähän samaan aikaan sitten, kun tämä teki, että se piti valita. Ja ehkä ihan hyvä niin, mutta niin kuin olisi kyllä mielenkiintoista niin kuin funtsia, että tämä olisi varmaan aika erilainen leffa, jos Schwarzenegger näyttelisi tätä Agent Keysiä. Tai siis niin kuin se olisi varmaan sitten sama Dutch tuosta ykkösestä, mutta niin kuin tämän, mistä on tullut sitten tämmöinen armeijan spesialisti tässä Predator-asioissa. Mutta huippuleffa yhtä kaikki, ja tietysti tämä kasetti on paljon leikattu, ja se mikä mua kanssa vituttaa tässä leffassa on se, tai siis niin kuin, se asia, että tota noin, niin, että satana, kun aikoinaan kun se tuli, niin se oli ensimmäinen NC-17 ikärajan saanut leffa, ja tota noin, niin sitähän leikattiin sitten R-ratingin siis Jenkeissä, ja vielä tänäkään päivänä ei ole siis täysin leikkaamatonta versio kyseisestä elokuvasta saatavilla, mikä on tosi harmi, koska niin kuin siinä kuulemma, siis siinä on niin kuin tosi paljon on saksittu tota noin, niin USA:ssa sitä alkuperäistä versioa. Esimerkiksi kaikki, niin siis gore pois. Että siitä, kun joskus joku tekisi niin kuin sen director's cutin, niin olisin kyllä ikionnellinen. No niin. Mutta, hei, hei, hei. Meillähän on tässä niin kuin lisää kasettia, kuulkaas. Ja tämä ei olekaan ihan mikä tahansa boksi, vaan nyt puhutaan niin kuin harvinaisesta paskasta, saatana. Aletaan taas katsoa. Tässä on paljon italialaista leffaa. Syntynyt voittamaan. Oho. Ui, tämä on italialainen filmi, mutta tämä kansi kyllä näyttää ihan joltain manga-filmiltä, ainakin tämä niin kuin ylempi, tämä piirretty kansi, mutta hieno kansi. Ja tämä takakannen teksti, jumalauta, tämä on niin kuin täyttä draama. Kaksi ystävystä ja suuri unelma rahasta, naisista ja moottoripyöristä, dramaattinen ja raju kuin elämä, moderni ja koskettava kuin nuoruus, armoton ja seksikäs kuin rakkaus. Oi joo, siinä on kyllä runosuoni pulpunut kyllä ton takakannen tekijän. Sitten hei, kuulkaa, Jack Palance, George Eastman on tässä elokuvassa Blood and Bullets, Verta ja Lui. Ja mestariohjaaja Al Bradley tarjoaa tämän rikoselokuvan. Ja siis niin kuin Al Bradley on myös skifissä ja kyllä krime-elokuvissakin aina laadun tae. Henry Silva elokuvassa Il Boss, Mafia Pomo. Kyllä, mafian kummisetien verikoste ei tunne sääliä, The Boss. Joo, tämä onkin nähnyt ja tämä on huippuleffa kyllä. Niin kuin siis, tietysti niin kuin pitää omata semmoinen taito pystyä nauttimaan näistä italialaisista krimefilmeistä, jos tämänkin filmin haluaa katsoa. Mutta niin kuin, jos tämmöiset niin kuin väräyttävät sinun viisariasi, niin suosittelen kyllä myös Il Bossia. Ja Cobra, mä oon aikaisemminkin käsitellyt näistä videoista, se edellinen Cobra, mikä mulla oli tosi paskassa kunnossa, sitä mä en saanut kaapattua, mutta toivotaan, ei meidän tarvitse toivoa, koska mä kaappasin tämän jo, ja nyt on myös Cobra sitten, tota noin, niin Cobra on sitten digitaalisesti kopioitu kokoelmaan. Joo, Franco Nero ja Sybil Dunn. Ja sitten hei, meillä on taas toinenkin Cobra. Voi vittu, montako näitä Cobra-nimistä filmiä oikeasti on, niin kuin
Eli tämäkin on italialainen, vai onko tämä ranskalainen rikosleffa? Ja nimeltään on Cobra. En mä muista, mikä tämä alkuperäinen nimi on, mutta niin kuin, ui ui, 1982 julkaistu by VCL Video. Kyllä, niin kuin puhutaan jo kohtalaisen vanhasta kelasta. Yes. Hei, ja sitten tässä oli taas verta ja timantteja. Tämä toinen oli Blood and Bullets, ja tämä on sitten Blood and Diamonds. Onkohan tässä ollut vähän niin kuin tämmöistä... Vähän tämmöistä niin kuin mielikuvituksen puutetta näissä leffan tekijöillä Italiassa 70-luvulla. Mutta niin kuin anyways, en ole nähnyt Mr. K.Y. julkaisu. Varmaankin kohtalaisen harvinainen julkaisu. Ja yleensäkin niin kuin nämä italokrimet on melkein järjestään aika harvinaista kamaa. No niin, pidetään pieni tauko krimestä ja katsotaan. Oi, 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 Lucio Fulcin Vilimi, Rome 2033, The Fighter Centurions. Ai että, tää on kyllä mahtava Vilimi. Siis se on kyllä kalkkunaa parhaimmillaan. Tästä ei taida olla vielä se DVD, kunnollista DVD-julkaisua. Ei mun mielestä, ei Blu-rayista puhumattakaan. Ihme kyllä, siis niin kuin esimerkiksi joku Bronx Warriors, sehän on julkaistu vaikka kuinka monta kertaa. Ja Bronx Warriors 2 ja New Barbarian, se on jopa Suomessakin julkaistu. Ja 2019 After the Fall of New York, mutta missä viipyy Rome 2033? En tajua. Ja vittu sama juttu tämän filmin kanssa. Mä oon tämän käsitellyt jo, mutta niin kuin vittu saatana. Mä haluan tästä niin kuin vittu Blu-ray-version niin kuin kunnolla masteroitu ja kunnolla ekstroja. Saatana, tää on vittu yksi parhaista filmeistä koskaan, mitä on kuvattu. Atlantiksen kostajat, saatana. Ja mä... Kattokaa sen toista videosta, kun mä lausun äänen tämän takakansitekstin, koska tässä satanan filmissä on, tässä on paras takakansiteksti ikinä. Mutta ei nyt kuluteta aikaa, tästä on taas tulossa hirveä megapituus tälle filmille. Mutta tämähän olikin uuden vuoden super hyper extra special, joten tällä saa olla vähän pituutta. Ja puhuakseni klassikko toiminta-elokuvista Blast Fighter, Lamberto Baman elokuva ja pääosassa Michael Sopkin. Tämä on myös näitä just huippuja lapsuuden suosikkifilmejä Atlantiksen ja Rome 2033 ohella. Oi oi, Tiger Woods, leikattu VHS, mutta niin kuin helpolla varmasti löydätte suomalaisen DVD-divarista, jos semmoisista menette etsimään. Ja sitten oi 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 oi, satana Kirjo H. Santiago, vittu se on kova jäbä, se on saatana, se on kyllä niin hyvä jäpäpätäkkä saakeli. Se on kuvannut myös elokuvan Kiinan pommi ja niin kuin 50 muuta low budget toimintaleffaa Indonesiassa vai missä päin, siis Filippiineillä, kun se näitä teki. Mutta niin kuin, joo, Kiinan pommi on kyllä mahtava kela. Mulla itse asiassa löytyy jo hyllystä Eldorado-video julkaisun, siis todella harvinainen kasetti kyllä, että sikäli mikäli teitä löytyy hyllystä, niin pitäkää sitä kiinni. Se on huippukela ja harvinainen nao. Jees. Ja sitten, nyt on niin harvinaista kelaa. Harvinaisempaa kuin läjä paskaa kyllä. Niin kuin siis, saatana. Ui, ui, ui. Girl in the Yellow Pyjamas, saakeli. Kiallo leffa, perkele, Meteor video on kyllä niin kuin yksi harvinaisimmista julkaisijoista, mitä Suomessa on, niin ei kovin montaa titteliä ole julkaissut, mutta varsin kovatasoisia keloja on julkaissut. Ja siis nämä on järjestään niin kuin hyvin harvinaisia keloja. Että niin kuin, mutta niin kuin tämä huono puoli tässä on, että se on nyt beta-nauha, se on muuten ainoa beta, mitä mä tässä videossa käsittelen, mutta niin kuin, saakeli, toi pitäisi vielä VHS:nä sitten hommata, koska mullahan ei ole beta-nauhuria. Sikäli mikäli teillä on beta-nauhureita ja haluatte sitä eroon, niin mulle kannattaa sitä tarjota. Ja sikäli mikäli teillä on Meteor-videojulkaisuja, niin kannattaa minulle tarjota niitäkin, koska hyvin todennäköistä on, että ostan ne sinulta, jos pääsemme hinnasta sopuun. Sitten ranskalaista rikosfilmiä. Saint-Louis Trigigant, Robert Hossein. Florinda Balkan, mikäs tää nyt oli, Witness Hamd, todistajan kosto, mä en muista mikä tää Crime jotain oli tää sun englanninkielinen nimi, mutta siis ranskalainen leffa kyseessä. Joo. Noni, Day of Violence, Franco Nero. Mullahan oli Day of Cobra, nyt on Day of Violence, ja kummassakin oli Franco Nero. Kun väkivalta räjähtää huippuunsa, on poliisin vastattava siihen vielä kovemmin keinoin. No mikähän keino se sitten olisi, jos väkivalta ei riitä? Niin kuin olisiko se joku ydinsota tai jotain, en mä tiedä. Mutta niin kuin hieno, tämä mies uhkaa kirveellä nätisti tota naista tässä kannessa sitten. Elokuva päivästä, jolloin väkivalta räjähti pois kaikkien hallinnasta. No niin,
Kuulostaa kyllä tosi hyvältä. Juuri sellaisesta, mistä minä pidän. Sitten on hei kas, harvinainen kasetti. Helvetin harvinainen kasetti. Mystere, Pako Hongkongi. Oi, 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 oi. Tässä on tää kissa tosta yhdestä Bond-filmistä. Oliko se tossa... For Your Eyes Only-leffasta on tää kreikkalainen kissa. Mystere on kuvankautis prostituoitu, jonka palveluihin on harvalla vara. Ui, onkohan se tää tyttö? No se pitää kyllä tsekata sitten, että niinku, minkälainen leffa siinä on kyseessä. Ja sitten mennään taas Borsonio Company, siinä näyttää olevan Alain Delon. Kyllä, Alain Delon, ja varmastikin tämmönen rikosfilmi tämäkin on, en ole nähnyt, mutta niinku kyseessä varmaan tää on tämmönen joku Al Capone-aikaan sijoittuva filmi sitten. Ilmeisesti näyttää kyllä vähän siltä. Sitten vielä pari filmiä tässä, Death Rage, Yul Brynner, tää on kova, tiukka tyyppi tää Yul Brynner. Tappava raivo, jännityselokuva, toiminta ei jännistä, mafialiikan kanssa, ja saavuttaa vuoden varmasti saalistaan. Joo, Yul Brynner, kova jäbä. Kuoli keuhkosyöpään, koska poltteli kuuleman mukaan 5 askia tupakkia päivässä. En suosittelisi kyllä tätä määrää kenellekään. Black Mile-kirjastaja. Ja jälleen kerran puhutaan niin kuin, Crime-elokuvasta, italialaista rikoselokuvasta. Eikö sinullekin ole joskus heikkona hetkenä se ole sattunut joku oikein paha töppäys. Kuvittele, että saat niskaisen pirulaisen, joka ei jätä sinua hetkeksikään rauhaan, vaan vaatii kaiken, mitä ikinä olet omistanut. Etkö sinäkin alkaisi tuumia jotain? No joo, joo, ihan nokkela takakansi, Mister Takakansin tekstittäjä mies. Mutta joo, hei, siinä oli nämä tämänkertaiset. Toivottavasti nautitte tästä uuden vuoden Super Hyper Extra Special lähetyksestä. Joo, siellä on vielä odottaa paketit purkaajansa. Siinähän on nyt vielä 7 pakettia olisi vielä katsomatta, että kyllä. Ja lisää on postissakin tulossa, että don't worry, kyllä tätä kamaa kyllä niin kuin tänne vielä on tulossa. No niin, moro!